I'm jumping it. Tosta uusi. Mä sain Golden Nuggetin. Nämä kun pitää spacea pohjassa, niin se kerää lähellä olevat jutut. Jes, mä saan tarpeeksi kultanuggettia, nyt mä tarvitsen enää puuta. Kaikki vaan ylös. Sitten kirves käteen. Ja puuta hakkaamaan. Tekee tarvitsee kai 9, että pystyy tekemään niinku yhden lankun ja mä tarvitsen niitä niinku 3. Hei, täällä on lisää puita. Joo. Siitä sekin alas. Mulla on nyt 8. Mut sitä ruokaakin on sieltä edes saanut. Eli siis. Mistäs mä ruokaa hommaan? Ton kimppukin pystyy hyökkäämään. I need food, mä tiedän. Mä vaan saa sulle mistään safkaa. Valitettavasti. Hei, Maria. Pystyn mä niin päästä... Tarvittaisiin se science machine, että pystyisin siirtämään tämän Maria pusikon täältä näin tonne kodin luokse. Koska se olisi niinku todella kätevää. Lisää ruokaa. Heinää. On flinttiäkin niinku 40 ja se niinku... Se on maksimistäkki ilmeisesti sillä, niin mä toin yhden jätän pois. Mä en tarvi flinttiä. Joo, kiviinkin on maksimit. Ja mulla on toinenkin stäkkiä pyörimässä siellä. No. Ton nuhan kanssa. Joo, mä oon menossa oikeaan suuntaan. Tää oli ihan hyvin kiviä, mutta täällä on noita... Tästä nyt nää alas. Saadaan tätä charcoalia. Noin, nyt meillä on 3 sitäkin. Jätetään ne tonne. Noniin, oho. Lightning rod. Pistetään vähän fuelia tuohon. Eli siis nyt mennään tänne. Tänne. Siellä tarvii 4! Perhana. Ja mulla on varaa tähän näin. Ja mulla on varaa tehdä enää yhtään enempää. Mut mulla on käpyjä. Turpa kiinni, mitään ruokaa se tarvii.
taas se hajosi. Älä se nyt mene minnekään. Se on sittenkin se Alchemy Machinein tehty, koska mulla oli noita käpyjä, joista saa noita logei. Eli siis tosta ja näin. Siihen tarvii vielä yhden lisää. Nopee. Noin. Mä jätän ton tohon noin. Sen pitäisi tosta noin pärjätä. Alchemy Engine. Mihin? Mä en halua nyt rakentaa tätä mihinkään. Ahaa. Ai, nyt mä pääsin sit eroon. Eiks mulla oo taaskaan pikakseen? Wow. Tuosta toi. Nyt mun kai pitäis saada se tohon. Yes! Pääsemme tohon väliin niinku molempia alueella. No tämähän on ihan syvältä. Jee! Hyviä se riitti. Mut nyt hei sitä ruokaa ja nopeesti. Pitää mennä tonne. Metikkö. Mennäänpä sitten metikköön. Ja rauhassa siellä. Nyt mä oon metikössä. Come on, mä kuolen ihan kohta. Jos mä en saa ruokaa. Jenis. Mulla ei oo mitään syöttiä. Tosta. Seeds. Noin frogeihinkaan mä en uskalla koskea, koska mulla ei oo keihästä. Muuten pystyisi tekemään keihään. Mutta kun ei nyt sen alkemi, teikö mikä se on Science Machine vieressä, niin en pysty. Onks mulla ne sun siemenet sitä? Ei porkkana. Yes. Isää. Tuu vaan hakee. En mä oo mikään este. Mene, mene. Mene, mene. Noin.
Kaikki vaan talteen. Sieltä tuli toinen jänis. Toho. Come on, mun pitää syödä. Kill that rabbit. No niin, missä on koti? Koti on vasta tuolla. Ja mä pääsen joen ohi. Niin väärään suuntaan. Hyvä, hyvä. Ja nyt täällä sataa. Tosta pääs. Come on. Mä en saa kuolla. Tää toinen syödä. Vaikka se tuskin raakana hirveän hyvää on. Tää mun ruoan keräämissuunnitelma ei nyt oikein onnistunut. Tuolta. Pystytään niin... Ei pysty tällaisena kuukkaan. By your colors combined. Okei. Rope. Tätä mun piti tehdä. Wow. Nyt mä saan se keihään tehtyä. Spear. Kiitos. Syös. Ei saa ottanut paljon yhtään. Come on. Mä en halua kuolla. Hui saakeli! Okei, ehkä mä teenkin tän. Pysykki siinä. Come on. Pitää elää pikkasen pidempään. Mullahan on keihäs. Ai. Pitää nämä olla inventorissa. Sun, wall, wood wall, stone wall. Big house. Shelter, swan, pig. Pigskin. Kirkkage. Jollakin on nälkää. Ei ottanut yhtään mitään. Storage heat for a travel. Täällä oli jossain se... Täällä. Tämä. Siihen tarvitsee vielä lisää Mä kuolen kohta. Oikeesti. Mä kuolen nimittäin nyt.
Pystyn mä tekemään tortsi? En, mulla ei tikku. Ai. Hei, siemeniä. Jes. Syö. Huhhuh. Tämmönen tappaa niitä possuja saman tien kuin päivä. Päivä koittaa. Kaikki vaan. Eikä to. Come on. Come on. Yes. Tää pudottaa mulle taas siemeniä. Kiitos. Mennään nopein niiden possujen luokkaan. Noin. Täällä on possi. Noin muuten hittaa aika paljon. Sitä ei pysty syömään! Jes! Syö! Syö! Ah! Ei mulla oo mitään laitettavaksi trappiin. Nyt se mene sinne trappiin päin siltikään. Kuolen taas. Tai jos kuolen nytten. Kokonaan. Perkele. Mä en löydä ruokaa. Tää ei mene hyvin. Ai ai. Ai. Ai ai ai. Joo. Se oli sit siinä. Mä saan tosen leveli. Mä saan uuden hahmonkin. Katsotaanpas. Ahaa, mä en pysty tekemään mitään. No, joko mä en osaa tehdä mitään tai sitä peli on rikki. Mutta ei se mitään, kiitos katsomisesta ja se on ensi kertaa. Morjens!